Nyt ollaan tultu Ukkohallaan. Pakkasta on pihalla, lasit on kuurissa. Tavoitteena on ajattaa ensimmäistä kertaa Ukkohalla MTB. Rata menee tuossa tuon laskettelukeskuksen Ukkohallon vara. Ympäri sieltä jonkun verran nousee ylös ja alas. Että ei saa ihan ees takaisin tuota eturinnettä. Vaunusta heräsin ja siinä on naapurissakin semmonen teltta jollakin. Jollakin on tuommoinen oikein merkkinenkin teltta. Ihan mielenkiintoista. Kaverit tulee tuossa 10 aikaa. Kautta jatketaanko. Otetaanko haastattelua sitten lisää. Mitä odotuksia on miehille. Osa lähtee ensimmäisen kertaa kokonaan mihinkään maastopyörä skabaan. Ollaan Ukkohallassa, niin kuin kuvasta näkyy tuolla. Lukee. Lauri P. on lähdössä ensimmäiseen maastopyöräkisaansa. Mitä ajatuksia tämä herättää? No sanotaan, että nyt tässä niinku kantavana teemana on tämmöinen niinku kurin palautus niinku omaan itseen. Että lähdetään hakemaan vähän niinku sitä parempaa otetta. Kyllä. Numero 100. Eli onko asenne täys 100? Asenne on 100. Kyllä, lähdetään. Mitä sä ajattelet tuosta reitistä? No se, mitä äsken kattelin, näytti olevan sillä, että se menee niinku nousua laskua aika lailla. Että ihan nöyrästi lähdetään vaan suorittamaan, ei mitään aikatavoitteita. Tasamaalta, Pohjanmaalta oot kotoisin. Niin se on. Sitä voi olla ensimmäisen nousun jälkeen jo ihmeissä. Se on totta. Kyllä. No minkälaista vauhtia oot ajatellut, että mennään? No siis kyllä mä kuvittelin, että me voitais mennä 15, mutta se varmaan vähän laskee nyt tämän vaativien nousujen myötä. Kyllä, mä sanon, että 12 kilsääkin tässä vauhdissa keskinopetena on kyllä hyvä. Ei ole oikein paljon kokemusta, lähdetään nyt vaan ihan. Joo, sinällään tässä saattaakin olla yllättävän vaikea reitillä. Mitä luulet, niin laskut, kivikkolaskut? No joo, se on mielenkiintoista nähdä, että tässä on vähän huonoja kokemuksia näistä kaatumisista viime kerralta. Että niin. Katsotaan, kuinka nyt käy sitten. Ihan nöyränä saa olla kyllä. Kyllä, se on totta. Tässä on kaimapoika Savela, siellä on lähdössä trekille. Joo, nyt on lainapyörä, että en tiedä kohta se nähdä, että miten hyvin pelitte. Ja onko mitenkä valmistauduttu kisaa? No, tankkaus aloiteltiin siinä keskiviikkona ja torstaina lopeteltiin. Laurin kanssa käytiin paljon syömisen pizzaa ja ranskalaisia. Eiköhän sitä niillä eväillä pärjätä. Kyllä. Voiko sanoa, että tankkausvaihe on tätä kisaan, se ei ole oikein ollenkaan tympeitä. Joo, se ainut siinä on vaan se, että sinä aikana, kun ei tullut kauheana urheiltua, niin tuntui, että vähän niinku naamaturpoa ja kaikkea. Niin, ja virkeitä vähän niinku pakkautuu liikaa kehoon, mutta nythän sen pääsee vapauttaa sitten. No niin, lähdetäänpä tuonne viivalle katselemaan. Lauri, miltä se näyttää? Vieläkö nousu jatkuu? Ja vähän vielä pitäisi jaksaa. Vähän pitäisi jaksaa. Pikkusen on niinku erilaista kuin tuossa Oulun alueella. Joo, ei meillä tämmösiä 3 kilsan pitkiä nousia ole oikein. Heippa. Siellä on Lare. Larella on suolapurkkaa suussa. On hyvä. No niin. Laimennettua mömmyä. Niin. Mielenkiintoinen juurakkolasku.
siinä on aika hyvä ton möykytkuvarissa. Täpärimiesikkä on seisaalaan tuolla. Jonossa mennään rauhassa. Mielenkiintoisia on kyllä näitä kohtia täällä. Mitäs meillä kävi siellä? Asui renkaan kylki varmaan asui kiveen. Sitten rupes tuntua, että tässä ei enää hirveitä ole paineita. Ja katsoin, niin sehän oli rengas melkein tyhjä. Suhina kuuluu jostakin. Joo, täältä. Ei sitä mitään tullut, piti ruveta renkaan vaihto hommiin, lyö sinne sisuriin. Niin. Se menneekö lähtee vaan ajamaan? Tämä on 29 tuommoisella, muuta ei ollut 29 tuommoisen kapea renka, se sisuri oli 27,5 läskiin, mutta katsotaan miten meillä käy. Sitten sen voi pompottaa. Voi vähän pompottaa. Onpa jylhät maisemat, tämmönen kuru täällä. Ei käsittää. Siinä olisi kyllä pitkoksekin, mutta ei kelpaa pojille. Kyllä. Mitenkä huomaa, että on sisuri alla? Ei sitä huomaa mitenkään. No niin. Ihan hyvin perin. Hyvä. Joo, ihan tarkkaa hommaa on tuo lauteilla ajo. Lare näyttää olevan pitkosmestari. Ei käsi värisi. Tämmöstähän pyöräilis pitempäänkin. Ihan lepposaa. Laurihan rupes jotain hyvää vauhtia. Haasteellinen nousu edessä. Katsotaan mitä Lauri sen selvittää. Ihan leikitän. Hyvä. Mukavaa tämmöstä syheröistä polkua täällä harjulla. Mitäs meidän ylämäki nyt sanoisi? Löytyi semmonen mäkikin, että jaeta. Mukava harjun päällä saadaan ajaa. Kyllä komiaa seutu. Hyvä, että on merkit reitille. Ei maltettu talveen ootteen, ruvettiin tämmöstä hiihtolatua vetään täällä. Nyt tulee vähän leveämpää, vauhdikkaampaa polkua. Vähän pikataivalta välissä. Vauhdikkaampaa pätkää. Niin ja huonoja pitkokset on vähän paikkaakin pantu täällä. Mikäs tässä? Siellä kaukana näkyy, kun enduro-kaverit vetää huipulle. Onpa hienon näköistä. Tuonne sillalle mennään alas.
otetaan tästä väliajat ja sitten syö leivät. Lähdetään toiselle kierrokselle lounaan jälkeen. Vielä voi hyvissä voimissa. Pohja jo muistuttelee ennen nousua, että katsotaan mitä ylhäällä. No, nyt on ihan hyvä fiilis. Hyvällä fiiliksellä. Loistavaa. 4392 kaloria. Yli 4 tonnia. Joo. Sitä saa varmaan 1000 kalorin pizzasta. Kyllä. Kyllä kai tästä lähdetään runsaalle palalle pikkuhiljaa siirtymään saunan kautta. No matka. Se oli tarkoitus. 43.7. Niin selvittiin siitä. Niin tuota noin, niin mitä? 4.21.36 on aika. Mitä sanoo? No sehän ei tolleen niinku kuulosta äkikseltään kovin hyvältä, mutta kun maasto ottaa huomioon, niin ihan tyytyväinen on. Mikä oli semmosia kulminaatio pistettä teikäläisen reissulla? No, sanottaisiko, että lähdettiin turhan lujaa, että sykkeet löi siinä 185 ja 190 välillä. Ja tuntui, että alku olisi pitänyt varmaan nauttia enemmän mömmöjä, että meni vähän liian vähälle tota eli sokerit. Tankausta edeltävät päivät, mutta sä vielä ottaisit samana päivänä, lähtisä ottaisit. Joo, kyllä. Aamupala söi hyvää ja pari leipää matkalla, mutta ehkä siinä olisi vielä keelejä pitänyt nauttia ennen lähtöäkin. Kyllä. Olisi pysynyt mielivirkiänä. Joo. Sitten vähän ennen kuin toka kerros alkoi, niin sitten rupesi vettään kunnolla keeliä, niin siinä rupesi ilme kirkkeneen ja rupesi naurattaankin vähän se, että se eka kerroksen loppu meni vähän sumussa. Niin, niin. Tämä korjattu takaringas ilmeisesti pelasi. Joo, se toimi hyvin. Siellä ei arvoa, että siellä on kapeen, 2,5 läskissä on 2,9 kapeen rengan sisuri. Sinne se on. Siitä jäi tuo helmo vähän repsottaa siinä, kun korjattiin, mutta se on näköjään hyvin korjautunut, kun on vaan ajettu menemään. Niin se on. Vauhti korjaa virheitä. Kyllä. Joo, miten se onko se täpärihankinta sitten jossakin vaiheessa? Joo, kyllä se pitäisi saada semmonen kunnon saamille joustuilla oleva polkutikki olisi niin seuraavana hankintalistalla. No niin, se speksit kohdalla. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos. Lauri on saanut tämmösen ukkohallan lippiksen no niin. Päähän, niin näyttääks tää nyt ihan riittävän tarkkaan? Kyllä, oikein hyvältä näyttää. Mitä teikäläisen kisakokemuksia ja oppimaa? No, sanotaan, että tohon edelliseen tervahiihtokokemukseen, missä aika oli suurin piirtein sama, niin tää oli nyt huomattavasti paremmin valmistautunut. Ajatuit monta kierrosta? 2 rundia mentiin. Jaha. Kyllä. Lauren pyörä kesti hyvin. Iskut. Oli tosi työläs reitti, kun siellä oli kiviä ja pitkospuita ja ties mitä, että ajattelin 46 kilsaa. Meillä meni semmonen vähän yli 4 tuntia 20 minuuttia. Yksi rengasrikko vaihdettiin takakumiin sisään. Joo. Mikä, sanapa Lauri, sun kulminaatiopisteet tuosta matkasta? Aika jännää oli, kun 7 tai 10 kilsan kohdalla ensimmäisen kerran toinen pohje kramppasi. Sitten heitin ton polvituen kassiin. Sitten jännitti, että miten käy tää loppu, mutta kyllä sitä aina mäen jälkeen palautui kuitenkin. Kiva kokemus. Kyllä. On mukava kokemus sillä lailla loppua kohti, että ei tää ollut ollenkaan hampaa tirvessä. Niin, tämmöstä niin. Periaatteessa tämmöstä retkeilyä voisi harrastaa toistekin. No niin, ettei ollut tullut kerralla 2 reissua, että ensimmäinen ja viimeinen. Se oli kyllä niinku odotusarvo, että silleen meni paremmin. Kyllä. Jes. Hyvä. Omia fiiliksiä nyt on saatu lämmintä päälle. On ukkohalla lakit päässä ja ollaan menossa saunaan ja sitten seisovasta pöydästä syömään. Kyllähän täällä on hienot maisema, mutta siellä on hyvää havupolkua joukossa, mutta on semmoista kivirytkäset, mitkä on enemmänkin tuonne vaelluskengille kävelemiseen tarkoitettu, mutta voi sanoa, että semmoista vauhti oli ihan lepposa itselle. Itselle ei katkenut missään vaiheessa. Ja jos lähtee miettimään sitä reittiä nyt alusta, niin olihan se alun 3 kilsan nousu, niin onhan se semmoinen heti tauluun semmoiset fiilikset, että ei tarvi alkaa enää isottelemaan siellä. On nöyrää poikaa mäen päällä ja
No sitten siellä on kohta huolto ja sitten lähtee se hirveä kivirytki. Ensin alkaa kanto ryteikkönä, sitten on kivirytkytystä, niin. Siellä sitten pari kertaa vein nurinkissa. Yksi kaatuminen taisi tulla videollekin. Ja onneksi ei sattunut mitään. Vähän polvi osui yhteen kiveen, mutta ei estänyt sitten. Lasketaan vammat sitten kotona, mutta ei sen kummempaa. Ei estänyt ajamista. Energia tankas meni oikeastaan nappiin ja tuo, että laittaa nuo energiakeelit tuohon juompulloon, niin se oli kyllä semmonen innovaatio, että aion ensi kerralläkin ottaa semmosen. Täällä on aika paljon nyt tullut porukkaa lisää tänne. Täällä on huomenna Enduro SM-kisat. Ajaa vetää tuolla hissillä päälle ja ylös. No, Lauri kysyi tuossa keskisykkeestä versus syöte MTP:llä, niin nyt oli keskisyke oli jotain 145 ja olisiko ollut syöttöllä 154. Se oli silleen kovempi. Ei ollut, vauhissa oli noin 4 kilsaa tunnissa keskinopeuseroa, mutta ihan hyvä. Mä en olisi tämän kovempaa halunnut nyt mennäkään, koska reidet oli krampissa ja saatiin ne nyt kuntoon. Nyt on mutta kiitoksia. Onhan tää mahtava laji.